toistensa. Tarina kasvista korallikaktus. Se on saanut nimen Usenius. Se on saanut nimen Usenius. Juttu lähtee siitä, että äitini hautajaisissa helmikuussa 1942 oli Pyölissä tilaisuus, jossa oli kamarissa pöytä. Pöytäliinan reunoihin oli laitettu pieniä vihreitä koristeita, jotka oli tuonut Jokisen rouva. Ne olivat korallikaktuksen oksia. Täti, siis Saara Havukorpi, laittoi aikojen kuluessa ne purkkiin ja ne innostuivat kasvamaan. Kun aikaa kului, korallikaktus rehoitti, perustin perheen, sain kukasta alun, se seurasi minua koko ajan. Se rehoitti puhelintalon yläkerrassa, laittoi kukkia. Luulin, että se seuraa minua ikuisesti. Tänä talvena 2012, kun olemme asuneet Ristilän polulla, kukka on menehtynyt. 2 pientä jämää oli jäljellä, nekin hävisivät. Nyt minusta on löytynyt syöpä. Onko tämä ennen? Olen kuitenkin iloinen siitä, että Usenius kasvaa ja kukoistaa tyttärillä. Se todistaa jatkuvuutta. Kyllä oli nasevainen. Se oli tarina korallikaktuksesta.